Kuponkipelien, kuten loton pelaaminen, edellyttää nyt tunnistautumista. Voidakseen pelata tunnistautuneena, tulee ensin olla rekisteröitynyt Veikkauksen asiakkaaksi. Nyt on hyvä hetki katsoa, miten pelataan tunnistautuneena. Tunnistautumisella tarkoitetaan sitä, että ostaessasi kuponkipelejä myyntipaikasta osoitat esimerkiksi Veikkauskortilla olevasi Veikkauksen rekisteröitynyt asiakas. Jatkossa peliostoon yhteydessä annat kuponkien lisäksi Veikkauskortin, ajokortin, Kelakortin tai henkilökortin. Jotta voit tunnistautua, tulee sinun ensin rekisteröityä Veikkauksen asiakkaaksi. Rekisteröityminen käy helposti Veikkauksen verkkopalvelussa osoitteesta veikkaus.fi/liity tai Veikkauksen omista pelisaleissa henkilökuntamme avustuksella. Kun pelaat tunnistautuneena, pysyt kartalla pelihistoriastasi, kuten voitoista ja tappioista. Yksi tunnistautumisen etuna on ehdottomasti se, että saat voitot talteen pelit tai pankkitilillesi, vaikka tosite katoaisi tai joutuisi vaikka housujen taskussa pesukoneeseen. Lisätietoa tunnistautuvasta pelaamisesta saat pelimyyjältäsi tai osoitteesta veikkaus.fi/tunnistautuminen. Veikkauksen asiakaspalvelu auttaa kaikissa rekisteröitymiseen ja tunnistautumiseen liittyvissä asioissa.